Pitkin kesää olen katsonut, kuinka takana oleva humala puskee käpyä. Eräs sahtiasiantuntija kertoi, että humalan kävyt ovat valmiita, kun ne alkavat pikkuisen rusettua. Osa noista onkin jo ruskeita, kuten näkyy. Ja nyt minun on tarkoitus maistella, että miltä suomalainen humala maistuu. Tuolla seassa näyttää olevan vähän ruskea. Mahtakaa tomaalla jo ylikypsä. Eli tuossa. Haju on makeahko. Todella voimakas. Hieman kyllä tähän oluelta, itse asiassa oluen tu, tuoksu, että se miltä voimakas hyvänmakuinen olut tuoksuu. Otetaanpas maistiaiset. Maku levittäytyy suuhun. Hieman jos katkera, niin kuin varmaan humalan pitää ollakin, en uskonut, että pui, pui, tosi vahvaa, vieläkin tuntuu kielen katkeropinnoissa, jotta pui, hyi hemmetti, kylläpäs todella todella katkeraa. Ihan uusi maku, että yleensä suolaista tai makeaa tai jotain muuta, mutta katkera tuntuu tosiaan kuivattaa suun kuivaksi. Huhhuh. Kyllä mä luulen, että tällaisesta satsista voisi hyvinkin tulla makua sahtiin tai kotitekoiseen olue olueeseen. Sanotaan ainakin se mielikuva minulta meni tässä, että suomalainen humala ei maistuisi miltään. Kyllä se maistuu.